edustaja ja mun nimi on Petra. Ja mä oon sihteeri ja mun nimi on Suvi. Me ollaan tämän talotoimikunnan jäseniä ja minun nimi on Ilona. Ja minun nimi on Janni. Ja minun nimi on Milla. Elikkäs me järjestetään erilaisia tapahtumia. Esimerkiksi diskoja Ja teemailtoja. Me tehdään talotoimikuntana esimerkiksi kokouksia Yönokkia. ja retkiä. Eli me tehdään tälle kanavalle videoita, mitä Bobolla tapahtuu ja mitä me teemme yhdessä talotoimikuntana. me teemme videoita niin paljon kuin on mahdollista.